mullahan on täällä tänään penkissä ihana Katariina Juselius. Ja miksikäs me sua äsken tituleerattiin, eli Suomen kaunein maa Jussitar. Niin. Mehän mietittiin tossa, että sulla voisi olla oma ohjelma, mikä olisi. Kerropa vähän tästä sun formaatista. Kyllä, että jos nyt joku tuottaja näkee tämän, niin sellainen, missä on siis tämä maa Jussille morsian, mutta myöskin tämä poikamiestyttö. Formaatti, kyllä, ne niin kuin yhdistettynä. Ja sitten mä katsoisin, miten nämä renkiehdokkaat siellä toimii meidän maatilalla. Niitä pärjäisikö ne tuolla niin. Sun maatilalla? Kyllä. Eli sä oot ihan oikeesti, sä oot maatilan tyttöjä. Kyllä, mä en oo mikään feikki. Sä et oo feikki. Paitsi nyt laitetaan kyllä feikki hiukset, mutta niin vähän voi olla feikki. Mä tässä siis kampailen nyt tätä sun tukkaa, koska me sen verran tässä jo esivalmisteltiin, että me otettiin noi pidennykset tuolta pois ja tehdään niihin huoltoa, mutta mikä sä itse sanoit, että pidennykset mullisti sun maailma? Kyllä. Siis mulla on ollut pitkä tukka jossain vaiheessa, mutta kun mä oon tehnyt mallin töitä, niin ne värjättiin johonkin kuvauksiin tosi vaaleiksi. Ja sitten tapahtui tämä, että näistä tuli tämmöiset lyhyet luikut. Tuli tämmöinen kemiallinen leikkaus kyllä, sinne sitten. Kyllä, kaupan päälle. Sitten kun sä laitoit mulle nyt pidennykset, mun piti lähteä siis kauneuskisoihin tässä alkuvuodesta. Mutta tuli korona, niin ne jostain nyt kumman syystä siirtyivät sitten. Niin. Sitten laitettiin pidennykset ja mä ihastuin niihin ihan täysin. Mm. Koska mua on pelottanut esimerkiksi niin kuin käyttää rautaa tai mitään semmoista kuumaa mun hiuksin, ettei ne katkeile tai ettei ne mene huonoa kuntoa. Niin jotenkin kun jonkun muun hius on siellä päästä, niin sitä voi hyvällä mielin sitten kihartaa. Sitähän voi hyvällä mielin kihartaa, niin. Joo. Ja sitten kun sä sanoit sitäkin, että kun sun oma hius on tämmönen aika lailla tietyllä tapaa liukaskin, niin noi pidennykset, niissä pysyy se kihara huomattavasti paremmin siellä, koska se on, totta kai se on aina enemmän vielä käsiteltyä se hius. Varmaan tämä vaalennus tekee kuitenkin jonkin verran sulle siihen sitä helpommin käsiteltävyyttä, mutta ne pidennykset antaa aina sit vähän enemmän sitä volyymia. Ja teippitekniikalla sulla on ollut. Joo. Ja klipsejä käytitkö joskus aikaisemmin? Käytin, mutta meni hermot, kun niitä piti aina laittaa. Ja sitten kerrankin, kun mä olin jossain tilaisuudessa ja sitten mulla oli iso sormu, sitten mä jotain mun näpelöin mun tukkaa, niin sitten oli se klipsi irti siinä sormuksessa. Siinä yli keittolautasella lillukoisi. Okei, ehkä nämä teipit on paremmat, ne pysyy ainakin varmasti päässä. No ne pysyy ainakin varmasti päässä. Mut joo, siis tosissaan me tehdään tänään sulle nytten se teippihuolto. Me lisätään sinne pikkasen pituutta. Sulla on ollut se 40 senttinen on ollut nyt niin kuin aikaisemmin pisimpänä siellä. Ja nyt on sit 50 senttistä. Kyllä. Eiks tää ole vähän semmonen, että nälkä kasvaa syödessä? Kohta sulla on joku 80 senttinen laha tuolla lattialla. Niin. Kyllä. Ei siis, joo, eli sen verran tehdään, että laitetaan sitten tähän pohjalle, sulla on hyvä vaalea tämä hius, eikä haluta sitä mikään niin kuin, kauhean harmaaksi. Nyt kun kesäkin tulossa ja sanoit sitä, että sä tykkäät ottaa aurinkoa, vähän ruskettua ja muuta, niin pidetään tämmöisenä pehmeän sävyisenä. Eli mä laitan sulle semmoisen hoitosävytteen, puhutaan tämmöisestä glossingista. Eli käytännössä me ei muuteta tätä värimaailmaa täältä, vaan me tuodaan siihen enemmän semmoista kiiltoa ja sillä tavalla, että saadaan hoidettua toi hius kuntoon. Kyllä. Ei me varmaan oikeastaan hirveästi täältä sun omaa hiusta nyt leikata. Et sen verran täytyy katsoa, että se asettuu sitten sinne pidennysten kanssa, mutta muuten sitten. Ja siis mulla on nyt toi 40 senttinen, mikä mulla oli viimeksi. Niin silleen porukka ei todellakaan huomannut, että mulla ei pidennykset. Ei varmaan, joo. Se on kuitenkin niin luonnollinen. Joo. Ja sitten kun sulla on oma hius, on kuitenkin täällä on jonkin verran tätä pituutta, että tää ei ole mikään niin kuin superlyhyt kuitenkaan. Mut ei haluta tehdä susta kuitenkaan mitään ihan semmoista niin kuin megatukkaista, että se on vaan niin kuin pelkkää sitä hiusta, vaan enemmänkin niin, että se näyttää kuitenkin luonnolliselta vielä. Hyvä homma. Eli minä käyn ensin sekoittelemassa tuolla noin sörsselit, niin sitten aloitellaan. Hyvä. Yes. Yeah. Joo, me tuossa vähän sivuttiin jo aihetta, mutta siis sähän olet Suomen kuumin maa Jussitar. Kyllä. Ja
ajatuksena on se, että mä just tuosta sinulta kyselinkin jo aikaisemmin, että olisiko susta ihan oikeasti sillain, että sä voisit vaikka niinku jatkaa sitä maatilalla. Ottaa siis tilan haltuun. Ottaa tila haltuun, joo. Joo, on. Mulla on siis, mä oon tehnyt tämmösen vuoden kestävän koulutuksenkin. Periaatteessa juu. Minä oon kerännyt kaikkea tehdä. Mulla on siis periaatteessa kaikki mahdollisuudet aloittaa jo silleen ihan koko päiväisenä tai niinku ihan työkseni maanviljelijänä. Mutta mä tykkään tosi paljon mun elämästä vielä Helsingissä. Ja siis, no Nurmijärvi säilyy siellä ja mun isä on vielä sen verran nuori, että hän ehkä pystyy semmoisen 10 vuotta toivottavasti vielä tekemään. Mutta kyllä se on mun koti ja siellä on mun koko suku on niinku tehnyt töitä ja mä oon niinku viidennes polvessa nyt. Niin, se on niin pitkään ollut viidennessä polvessa teillä jo. Okei. Et koti on aina koti ja kyllä mä oon niinku ihan ylpeänä tätä mun maalaisjuntteuttani kannan. Niin sä et oo sitä koskaan missään halunnut edes kieltää, että en. Vaan enemmänkin. Niinku. Mä muistan aina kiertueella, kun sä olit ainut, kun me oltiin istuttamassa niitä puun taimia. Niin jumalista siellä hyppelehtii sammakko, niin neitokainen ottaa sen sieltä käsiinsä. Kaikki muut oli suurin piirtein juoksi karkuun, että minä en koske tuohon. No kun mä yritin, että jos mä olisin pussannut sitä, niin olisiko sitten tullut se prinssi. Niin, mutta moi ei, mutta aivan ihanaa. Mutta kyllä se on semmoinen, että tätä tavallaan kauneuskilpailut ja tämmöiset, ne kuuluu sun niin kun tulevaisuuden suunnitelmiin vielä vahvasti ja näin, että et ihan täyspäiväiseksi maanviljelijäksi lähde vielä. En. Täyspäiväiseksi jyväjemmariksi. mutta tässähän on nyt hyvä juttu se, koska maataloudessa saadaan niin kuin EU-tukia ja tällaisia nuoren viljelijän tukea saa aina 40 ikävuoteen saakka. Elikkä sä olet vielä nuori pitkään. Mä olen vielä kauan nuori. Mulla on mahdollisuus saada tätä nuoren viljelijän tukea. Mitä teillä on sit siellä teidän tilalla? Onko teillä niinku just maanviljelyjuttuja, mutta onko teillä jotain eläimiä? No siis myöskin? Meillä on nyt on pelkkää viljan viljelyä, koska se on kuitenkin kaikista sinänsä tuottavinta. Et sit jos olisi joku karjatila, niin sit sitä kantturaa pitäisi olla siellä niinku tosi paljon. Joo. Eli ei ole eläimiä, on meillä kaikki siis navetat ja tällaiset vielä siellä pystyssä. Et 2 kissaa ja minä. Niin justiin. Mutta kyllä olisi se ihanaa sit silloin joskus 30-40-vuotiaana siis muuttaa sinne ja hommaa joku lammas ja pari kanaa, jotka munii sitten. Niin. Olisi se ihanaa. Ja sitten ei siinä ole niin pitkä matka, niin kuin 40 minuuttia. No se on loppupeleissä, se on aika lyhyt, kun ajattelee, että sä pääset ihan täältä kaupungista tosi nopeasti sinne. Kyllä. Mites nyt sitten noiden kisojen kanssa, niin sulla on, mitä sulla on tulossa nyt sitten jossain kohtaa? No siis mulla olisi ollut Miss Elite sekä Miss Planet, joka Miss Planet on tosi iso kisa. Niin ne olisi ollut siis alkuvuonna 2020. Mutta koska korona? Koska korona tuli, niin ne siirtyi nyt tuonne loppuvuoteen. Niin, se on kyllä toisaalta ihan hyvä, sai pienen tämmöisen hengähdystauon, kun oli kuitenkin Miss Suomestakin, eihän tästä ole Miss Suomestakin kuin puolisen vuotta. Ja mulla oli muutamia kisoja myös heti Miss Suomen jälkeen, että on saanut sellaista pientä rauhoittumista, on pystynyt treenaamaan niitä juttuja, mitä... Tää Maajussille morsian, niin sä vietät sinkkuelämää, nyt ei taida olla niinku ihan semmonen, että nyt olisi ihan hirveästi actionia. Sä oot kans aika niinku tykkäät käydä tuolla ystävien kanssa ulkona vai oot sä enemmän semmonen kotihiiri? Miten sä pidät itseäsi? Luokittelet. Mä oon ehkä semmonen menohiiri. Menohiiri. Eli kotihiiren ja tämmösen menevän niinku. Koska mä tykkään olla kotona ja mä oon semmonen introvertti, että esimerkiksi mä en jaksa mun ystäviä silleen 24/7. Joo. Et sit mä heitän ne vaikka jos se tulee käymään, niin mä oon se, no niin, nyt menkää pois, mä enää jaksa teitä. Tai jos on jossain lomalla, niin kaikki tietää aina, että mä haluun viettää yksin jossain aikaa tai mennä yksin kävelylle. Niin. Eli tykkään olla tosi paljon kotona, mutta musta on myöskin ihanaa mennä pitää hauskaa ja eihän niinku tätä elämää jaksa, jos ei pidä hauskaa. No ei.
Sehän se. Sä oot kuulemma semmonen, että sulle aina sattuu ja tapahtuu. Mä oon kuullut sitä niin kuin muutamilta sun ystäviltä ja nissisiskoltakin, että Katariina kun on mukana, niin yleensä sattuu ja tapahtuu. Kyllä, siis se on ehkä sen takia, että mä oon tosi semmonen höpötteleväinen ja puhelias. Ja mä oon siis silleen, vaikka jos on jossain yökerhossa tai baarissa tai pubissa, niin mä menen aina vaan juttelen ihan surutta kaikille, siis tutuille ja tuntemattomille. Ja sit usein, jos mä lähden illalla jostain pubistakin pois, niin mä oon silleen moikkailen kaikkiin pöytään. Hei, oli kiva tavata, joo, moi moi. Aina sattuu kyllä jotain. Ja... No mut se on hyvä. Mitä sä nyt odotat siitä tulevalta kesältä? Mitä silloin tapahtuu? Ne Katariina pääsee sukka irti, jos pääsee. Jos pääsee. No siis mehän mun missisiskojen Miss Suomesta tän Emmin ja Riikan kanssa suunniteltiin, että me lähdetään niin kuin bongailemaan miehiä tuossa Töölönlahden rannalta, jos ei kato pääse minnekään terasseille. No niin me laitetaan sinne semmoinen oma juomapiste. Ja kaikki tämmöiset kuntoilevat, lenkkeilevät miehet siinä Töölönlahden tai jota kiertää, niin sitten me voidaan katsoa, antaa tarjota heille juomista siinä. Lähteemme vettä niin sanotusti. Ei kuule, toihan on ihan loistava idea. Jos kuule laittaa jonkun vesifirmankin tässä pystyyn. Sä oot semmonen kans niinku bisnesnainen, että sä kehittelet aina kaiken näköistä. Sun työkuvioitkin, niin eikö se PR? Sä hoidit PR. Joo, PR, markkinointia, mainontaa, viestintää. No oikeastaan vaan semmonen joka paikan höylä. Niin just. Et jos ei oo kokemusta, niin sitten ainakin yritetään saada kokemusta. Ja kyllä mä oon siis jotain tapahtumiakin, isoja tapahtumia järjestänyt. Ja... Mutta tietenkin kun on kuitenkin tradenomin koulutus, niin siellä on saanut niin kuin liiketalous ja bisnestä, niin onhan sieltä saanut niin kuin hyvät avaimet kyllä tekemiseen. Ja loppupeleissä kuitenkin kaikki yritystoiminta, niin kuin sehän on markkinointia, siis sillähän se myynti saadaan, jos osataan oikein markkinoida ja mainostaa. Minkälaiseksi sä kuvailisit itseäsi? Mikä on Katariina Jusi? Nyt heitin kyllä niin paha. Niin oli, siis se oli just tämmönen. En mä tiedä, mistä mä keksin tämän. Mitä mutta... elämä on tyylisesti. Niin. Jos sun pitäisi muutamalla sanalla kuvailla itseäsi, niin minkälainen, tai mikä sä olisit? No kyllä mä oon semmonen, että mulla on just isot glamour-hiukset, hieno mekko, mut sit mulla on semmoset lantaset saappaat jalassa. Et se on joku jotenkin, miten mä näen itteni. Et mä tykkään tosi paljon siis panostaa ulkonäköön ja kauneuteen ja se on tietyllä tavalla myöskin niin kuin business ja olen saanut sitä töitä, mutta tietenkin pitää muistaa silleen, että se on vaan, kauneus on vaan sinänsä lisäarvo, että sitä voi käyttää hyväksi, mutta kyllä, siis eihän se ole kaikkea, että pitää niin kuin olla päässäkin jotain, että pärjää. No mitä sä koet, että pelkästään vaan niin kuin kauneus, niin se ei ole pelkästään vaan tavallaan niin, kuin niin sanotusti ammatti, vaan on niin kuin hyvä, että on myös niin kuin koulutustakin ja muuta sitten siellä taustalla. Totta kai niin voi laajentaa sitä, mutta... Mitä sä sanoisit nuorille ja tytöille, ketä haluaa lähteä kauneusalalle ja näin, niin mitkä olisi sun semmoset niin kuin vinkit nuorille, että mitä kannattaa ottaa huomioon? No sinänsä, mitä nyt tulee kauneudesta, niin kuitenkaan siihen ei saa niin kuin lataa liikaa paineita. Et mä tein esimerkiksi sen nuorena, kun oli siis silloin 16-17-vuotias, alkoi tekemään mallintöitä, niin ehkä tuli semmoinen pretty girl imago, että sit tuntui vaan se, että okei, ihmiset näkee vaan mut sinänsä nättinä tyttönä. Että ei mulla ole muuta. Ja siitä otti myöskin paineet ja sitten mäkin aloin tosi paljon laihduttaa ja tuli syömishäiriö, tällainen niin kuin tausta. Ja koko ajan mä mietin vaan, että miten mä voin olla kauniimpi, miten mä voin tehdä vielä, että... Mietin olla itselle myös armollinen niin sit siinä. No ehdottomasti, koska se on vaan niin kuin yksi juttu. Ja... Miten sä oot pärjännyt sitten? Sä oot pärjännyt tosi hyvin niin kuin ulkomaillakin kisoissa ja näin, niin mitkä ne sun vahvuudet on? Onko ne just nää No, siis kun kauneuskisatkaan ei ole, niin kuin mitä vaikka missä Suomessa on tai
monissa kauneuskisoissa, niin se ei ole se pelkkä kauneus kyllä enää. Sun pitää olla persoona, sun pitää olla semmoinen ihminen, että sä tuut helposti muiden kanssa toimeen. Et esimerkiksi mä voitin mun ekan kisan Turkissa, Miss Seven Continents kisan, niin se yksi tuomareista oli siis semmoinen, joka oli siinä koko ajan siinä meidän kanssa ja näki, miten me käyttäydytään ja miten me ollaan, niin se tuli sanoa mulle sen kisan jälkeen, että yksi syy, miksi sä voitit, oli se, että sä olit niin, kuin niin mukava muille ja sä et aiheuttanut draamaa. Joo. Joten aika aiheuttanut draamaa, koska me naiset ollaan välillä vähän semmosia draamanhakuisia. Ja niin varmaan just tuonne maailmaan kuuluu myös se, että niin kuin, et kaikki ei lähde hakemaan sieltä kavereita ei, itselleen. Ei, ei. Ja siis on kuullutkin kaiken näköistä, että rikotaan toisten mekot ja niin kuin oikeasti niin kuin kauheita juttuja. No miten sä itse koet julkisuuden? Onko se ollut niinku, onko se sulle positiivinen asia vai onko se sulle niinku negatiivinen asia? Oletko sä miettinyt sitä koskaan? Olen miettinyt. Se on kumpaakin. Tietyllä tavalla silloin kun mä hain Miss Suomeen, niin mä jouduin miettimään tosi paljon, että onko mä valmis antamaan itseni medialle silleen, että kaikkea mitä mä teen, jos mä nyt töppäilenkin tuolla jotain, koska kaikki me töppäilee ja tehdään joskus näitä tyhmiä asioita, niin olis mä valmis, kestääks mä sitä, että mua haukutaan, tai kestääks mä sitä, että musta tulee jotain sellaisia juttuja, mistä mä oon sieltä, että pitääkin tääkin nyt olla sitten esillä. Mm. Niin jouduin miettimään tosi paljon ja mä tulin siihen tulokseen, että niin kauan kun, tai siis mun oikeat ystävät ja mun vanhemmat ja mun tärkeimmät ihmiset tietää, kuka mä olen ja millainen mä olen ihmisenä. Kyllä. Niin sinänsä mua ei haittaa, mitä musta kirjoitetaan. Mitä muuta ajattelee tai mitä muut kirjoittaa. Ne tietää kuitenkin niin pienen osan sinusta. Niin. Aivan. Et totta kai siis silloinkin, vaikka oli niin kun, siis tuolla just ulkonäköä haukuttu tai tällaista tai ollut jotain vähän semmoisia lehtijuttuja, mistä on ollut vähän noloa ja siis silleen, niin ei sille sit voi mitään ja sitä pitää vaan katsoa silleen, että okei, että nämä lehdet haluaa myydä, totta kai niiden pitää tehdä semmoiset otsikot, että ne myy. Ja kyllä. Ja ihmiset rakastaa spekulointia. Eikö se ole tää niinkö joka paikassa, että mitä enemmän voidaan spekuloida, niin sen parempi. Mm. Luet sä itse susta kirjoitettuja juttuja vai jätät sä ne lukematta? Joo ja en. Mm. Siis yleensä joku kaveri lähettää, hei susta on tämmönen juttu. Sit ja sit jotain Jodelissa kuulemma kirjoitellaan paljon, niin sinne mä oon sit joskus mennyt aina lukemaan niitä. Mutta siellä ollaan niinku tosi ilkeitä. Mikä on se on aika semmoinen paikka kyllä, että jos haluaa oman mielen rauhassa niin säilyttää, niin kyllä ehkä ei välttämättä siellä kannata kaikkia lukea. Mut silleen, että haluaisin ehkä kuulla semmoista rakentavaa palautetta mieluummin. Kyllä. Ja siis sen takia joskus luinkin noita jotain, no kun mekin oltiin silloin Miss Suomessa, niin luin sieltä kyllä jotain kommentteja. Et esimerkiksi vaikka mun äänenkäyttö oli sellainen, mitä mun piti harjoitella, koska mä oikeasti kuulostan tällaiselta, mä puhun näin. Okei. Ja mä kuulostan siltä, että mua ei voisi vähempää kiinnostaa, mitä mä puhun. Niin mun piti vähän saada sitä elävyyttä ääneen. Niin just. Mutta nämä on sitten taas tavallaan semmoisia, kun ne tulee rakentavan palautteen kautta tai näin, niin silloinhan niihin kiinnittää myös itsestä huomioon. Niin. Jokainen varmasti, ketä niinku median kanssakin tekee töitä, niin joutuu miettimään, että miltä mun ääni kuulostaa. Joo. Ja se kuulostaa omaan päähän ihan erilaiselta. Joo. Sama juttu, siis jotkut täytesanat, mitä mä käytin tosi paljon, niin kuin ja tiiäksä ja niitä on pitänyt myöskin harjoitella. Et joo, kyllä sieltä jotain positiivistakin tulee. Mutta harmi silleen, että lehtiä ei sinänsä kiinnosta mikään, jos tekee jotain, no vaikka hyvän tekeväisyyttä tekisi tai tällaista. Niin, se ei ehkä myy. Se ei myy. Mikään semmoinen. Hei, mutta Katariinan Bachelor, tämä myy. Se myy. Mut hei, kuule, nyt mä jätän sut vähäksi aikaa tähän näin ja sit mä levitän ihan lopuksi tonne latvaan vielä. Mut mä jätän sut tähän nyt vähäksi aikaa vaikuttelemaan ja ei kuvata sua enempää tälle, kun sä
söpösti näin. Olen kulipäärotta. Kyllä. Joo, mä oon ihan... kihartelet? No, puikko vai tota? Raudalla, niin kuin suoristusraudalla. Mm. Mä oon yrittänyt sillä mihin se puikolla. Mm. Jotenkin en mä tiedä, mä oon jotenkin se, niin kömpelö. Se ei niin omalta. Mä oon kömpelö. Mut se on kyllä mahtavaa, että sä saat tai tuolla suoristusraudalla tehdä kiharaani. Joo, ja sit mun mielestä pysyy paremmin ja se on ollut just ihanaa, kun mun oma hius on semmonen, että laitat siihen kiharaan ja sit kun astut ulos ovesta, niin se on suora. Niin just. Niin sit näissähän se pysyy se joku 4 päivää ihan hyvin. Kyllä. Niin tää helpottaa myöskin minun arkea hyvin paljon, aivan, kun ei tarvitse miettiä. Ootko sä sellainen kuivasampoon suurkuluttaja vai? En mä kyllä oo. Joo. Kun sit mulla on aina joku valkoinen läntti tuolla päässä. Niin mut siis, joo, kiharoita on nyt tykännyt tehdä ja kyllä toi, ja sit kun nyt uskaltaa niitä tehdä, niin se tuo sellaista huoliteltua luukkia kyllä. Mm. Kun se, että on aina jollain perus sporttiponnarilla. Vaikka sekin on kyllä niin kuin menee. Ponnarikin usein on ihan kiva. Joo. Välillä. Mm. Mutta enemmän niin kuin koet, että se, että sulla on hiukset auki. Onko se jotenkin semmoinen, tunnet sä olosi silloin sitten naisellisemmaksi vai, onko tämä nyt ihan vaan niin kuin tämmöinen fiiliskysymys? Tämä on ihan fiiliskysymys. Mm. Kyllä nyt tietenkin, jos tulee joku seksihelle kesä, niin sittenhän tässä on kuule niskamärkänä joutuu mennä, jos ei laita kiinni hiuksia. Mutta mä en osaa esimerkiksi mitään hienoja lettejä tehdä tai mitään sellaisia. Joo. Mä jotenkin ihan tumpelo. Ne sekin on semmoinen, että sitä pitäisi vaan sit niinku harjoitella, jos löytyy siihen mielenkiintoa. Mm. Mutta jos ei siihen ole ihan semmoista niinku hurjaa mielenkiintoa, niin ei sitä kyllä sitten ehkä teekään. Mutta eikö siitä ole nykyään semmoisia kaikki feikki letti juttuja, mitä voi esimerkiksi laittaa tästä on jotenkin semmoisia? Joo, tämmöisillä lisäkkeillä. Niin. Kyllä, niitähän löytyy. Sama kuin voi laittaa vaikka otsotukaankin semmoisella lisäkkeellä. Kyllä, niitäkin löytyy. Ponnariin esimerkiksi kiinnitettävä semmoinen, että saat otsatukan tuohon. Niin, että mikä se on niinku, että mikä olisi sun ihanteellinen kesäloma ja kesäloman vietto? Vai oot sä semmoinen lomailija? Oikeesti totta puheen, musta tuntuu, että mä oon sinänsä onnekkaassa tilanteessa, että mä teen kaikki suurimman osan just toiminimellä ja silleen, että on yrittäjä, niin saa vähän päättää, että milloin on lomalla ja milloin ei ole lomalla ja milloin töissä. Et musta tuntuu, että mä en ole sinänsä ikinä oikein lomalla. Mutta toisaalta mä saan pitää semmosia päiviä, että otan päivän sinänsä, etten tee välttämättä mitään työjuttuja. Niin en mä tiedä, en mä osais olla silleen viikkoa tekemättä mitään. Niin, että sullakin pitää olla aina vähän sitä actionia. No jotain pitää olla. Mut kyllä itse asiassa tykkään olla Helsingissä, jos on hyvät säät, niin ihan tässä on hauskoja paikkoja, minne voi mennä istua kavereiden kanssa rannalle. Ja niin sä asut tässä kuitenkin niin kuin sillä tavalla huudeilla. Niin. Ja tykkään treenata kaikkea, tanssia, joogaa, olla blandella. Meillä on siellä talonmaalausprojekti, niin pitää maalata taloja, katot ja kaikki ladot maalata ynnä muut, niin kuule, siinä on sitten kädet kipeinä. No siellä joo, on, siinä on niinku koko kesäksi duunia. Niin, siis just tästä kysyin sulta, että miten niin kuin, että nyt kun sä oot tosi kova reissaamaan ympäri maailmaa, jos katsoo sun IG-feediä, niin siellä on sieltä sun täältä
Siis mä en ole ikinä ollut näin pitkää aikaa Suomessa tässä viimeisen varmaan 3 vuoden aikana. Joo. Mä olin melkein joku pisin aikana ollut 2 viikkoa ehkä silleen niin. Suomessa. Mutta mä ainakin tykännyt tästä yllättävän paljon, että on saanut ehkä semmoinen tietty taiteellinen puoli ja on tullut esiin. Ajattelisit sä itsestä, että sä uskaltaisit tästä nyt lähteä jossain kohtaa taas ulkomaille vai tota? Mulla on paljon just kavereita ulkomailla. Et sinänsä joo, mutta ei nyt kannata riskeerata tietenkään omaa terveyttä. Onko työtilanne siellä parempi niin kuin sun alalla sitten? No riippuu mistä alasta puhuu, mutta siis kyllä totta kai munkin piti aloittaa nyt alkuvuodesta. Niin kuin Turkissa olisi ollut mallitoimisto, jonka kautta olisi voinut mennä tekemään sinne ihan hyvää uraa siellä. Mutta tietenkin koronan takia niin. Me just mietittiin tossa, että me ei puhuta yhtään koronasta, niin. Mutta kun se on kuitenkin se on tää, se on tämän ajan ja se vaikuttaa ihan niin kuin meidän jokaisen elämään. Vaikka halus tai ei, niin jollain tasolla niin. Joka tapauksessa vaikuttaa. Niin. Mut kyllä sieltä on tullut paljon soittoja, että kun tilanne on parempi, niin voi lähteä sinne. Haluaisitko kansainvälistä uraa niin kuin muutenkin? Nyt mä kysyn taas sellaisia niin, kysymyksiä. Nämä on semmoisia, että nyt voisi... Elokuvaroolia, jotain muuta. Niin. Siis niin. Suomi on Suomi ja tää on mun kotimaa ja täällä mä tykkään tehdä kaikki jutut. Mutta siis onhan, jos puhutaan vaikka mallin töistä, niin onhan raha ulkomailla. Eihän täällä niin, pärjää millään. Ei täällä ole mitään mahdollisuuksia siis sinänsä. No okei, siis voi totta kai luoda uran, mediauran ja näin. Mutta ulkomailla on se. Raha on siellä ja tykkään kyllä niin kauan kun nyt te naama riittää, niin kyllä siellä voi mennä ja tehdä. Niin pitkälle kun naama riittää niin. Aika olen. Ei, siis otetaan kaikki nyt irti ja sitten voi mennä sinne Nurmijärvelle erakoitumaan. Eli kauneuskisat. Niitähän nyt on sitten, jotain on jouduttu nyt vähän siirtämään ja mitä kaikkea sulla on nyt tiedossa? Siis mulla on Miss Elite ja Miss Planetti. Ja tämähän on hauska, koska monella on semmoinen mielikuva, että mulla on tosi pitkä kokemus kauneuskisoista. Joo. Niin oikeasti mä oon vasta kisannut vuoden kauneuskisoissa. Joo. Eli mulla ei ole oikeasti sinänsä ole mitään pitkää kauneuskisakokemusta. Ne. Ja mä oon tosi paljon just oppinut tässä, kun mä oon kuitenkin kisannut vuoden siellä 5 kisaa, mikä on silleen aika... Se on tosi paljon. Se on tosi paljon. Tietenkin siinä on lyhyempiä semmosia viikon mittaisiakin kisoja. Ja 2 viikon mittaisia kisoja, että kaikki ei ollut niitä pitkiä 4 viikon rykäyksiä. Niin on kyllä oppinut tosi paljon koko ajan. Ja musta tuntuu, että nyt seuraavat kisat, mihin mä meen tuolla loppuvuodesta, niin on huomattavasti paljon valmiimpi, kun tietää, miten niissä sisällöllisesti käyttää. Niin, ja miten käyttäytyy ja miten puhutaan. Niin. Ja just se. Siinäkin on just se, että tavallaan, että mihin maahan sä meet, niin sun täytyy tavallaan vähän mukautua, että kun Kiinassa ei käyttäydytty samalla tavalla kuin jossain muualla. Joo, siis mä oon ollut Kiinassa kisoissa ja siis se oli ihan hullu meininki. Siis mä tulisin olevan joku suuremman luokan julkis, koska siellä oli siis tuhansittain ihmisiä, ihan minne tahansa meni. Se oli niin paljon ihmisiä, otti kuvia ja oli silleen... Ei ole todellista. Joo, mä olisin, että mitä tää on, mä en tottunut tällaiseen. Niin just. Mitä siihen tottuu? No ylipäätään. Sitten jotenkin vaan menee siinä virran mukana. Kyllä siihen tottuu ja sitten siellä oli kaikki just turvamiehet piti olla, kun ne tuli ottaa kuvia tällaista. Niin se oli sille aika siistiä, että once in the lifetime kyllä kokemus. Oletko sä koskaan kokenut niin kuin, olos epämukavaksi missään niin kuin, kisajutuissa tai tämmöisissä? Onko kukaan koskaan ollut silleen, että varotellut, että hei tonne nyt, ei, niin kuin, älä mene sinne? Siis on totta kai kisoja, missä tietää niiden maineen, niin kyllä sinne ei nyt ehkä kannata ensimmäisenä juosta. Mutta kyllä mulla on nyt, mä oon kisannut just pienemmät kisat ja sit Miss Suomen, niin nyt mulla on tietenkin tavoite mennä vielä isompiin kansainvälisiin kisoihin. Et mulla on kuitenkin tätä ikää vielä, on tässä about 3 vuotta. Mitä kisata. Ne iät on yleensä noissa sitten, että minkä ikäiseksi asti kisoja löytyy? Siis
ellei me johonkin seniorkisoihin. Niin. Niitäkin varmaan. Mutta siis on ihan, sinne 3-5 on jotkut kisat. Joo. Et voi mennä kisaan, mutta aika yleensä on joku 2-8. Niin just. Et silleen, et alle 30 kuitenkin. Alle 30, mutta siis sinänsä voi olla ihan aikuinen nainen silleen, että ei tarvitse olla 18 kesänä. Mikä on yleensä ehkä esimerkiksi, missä Suomessa yleensä ajatellaan, että pitää olla tosi nuori, mutta jos tarkoituksen on kuitenkin loppupeleen lähteä sinne kansainvälisiin kisoihin, niin sinne ei niin kuin vahingossa mennä niitä voittamaan, että siellä pitää olla tosi pitkään harjoiteltu. Esimerkiksi Suomessahan ei ole mitään tämmöistä pageant-kulttuuria, mikä on vaikka Filippiineillä tai latinalaisessa Amerikassa, että oikeasti 10 vuoden ajan treenataan niitä mimmejä niin just sinne. Niin kyllä mä sanon, että nyt te seuraavat kisat, mihin mä menen, niin kyllä mä varmasti siellä oon taas vielä parempi versio itsestäni, vielä mitä mä oon ollut jossain muissa kisoissa, koska esimerkiksi me on semmoinen hyväntekeväisyys tapahtuma yhdessä kisassa. Mm. Ja sitten siellä on näitä Filippiineiltä tulevia, jotka siis kun ne alkaa puhumaan, niin ne vaan puhuu täydellisesti hyväntekeväisyydestä. Puhuu siinä monta minuuttia. Ja sitten oli mulla ne timitkin, mä olin silleen, no piti lähteä miettimään, että jaa, mitäs mä tämän niin. Että no, naapurin mummolle avasin oven. Ei, mutta siis se on varmaan tavallaan, että sielläkin on niin kuin sitä, että sut on tavallaan jo niin kuin prepattu siis ihan hyvin pienestä asti näihin. Mikä siinä on, että jotkut tuolta, niin kun, jos me mietitään vaikka universumeita tai mistä maailmankisoja, niin siellä tulee näitä, mistä tämä Venezuela, joo, ja kaikki nämä, niin itse ajattelee, että ne on koko elämänsä ollut missejä. Niin, mutta ne on käytännössä ollut. Et mullakin on just mallin tausta, niin eihän mulla ollut esimerkiksi kävelystä mitään ideaa, mitä pitää olla missikävely. Aivan. Ja sekin muuttuu tosi paljon. Yhdessä kisassa piti olla se bikinikierros oli semmoiset, että meillä oli Victoria's Secret-tyyliset siivet. Joo. Ja sit se piti olla niinku superseksikäs, siellä piti vinkkailla ja olla silleen. Ja sit Miss Suomessa oli sanottu, että missään nimessä ei mitään tollaista. Niin ei kun, mitään, niin just. Ja se, siis hän olisi hirveätä mietinyt, kun me olisimme niin sinne vinkkailemaan silmään. Ja sen, aivan. Niin, vähän tavallaan, että missä sä oot ja niin kuin, mikä on se tilanne, niin sen mukaan. Joo. Voi ei. Elikkä sulla on niin kuin tämmösiä näyttelijän taitoja, sit, kun sä saat muokkaantua niin kuin moneen eri tilanteeseen. Kyllä pitää siis muokkautua ja onhan se. Ja. Onhan siinä pakko olla rooli, kun menee lavalle. Aivan. Ja kun on missi, niin totta kai sulla on eri rooli. Kyllä. Siinä, mitä mulla on jossain landella tai töissä tai kyllä kavereiden kanssa, niin siinä pitää tuoda semmoinen tietty itsevarmuus ja kyllä semmoinen näyttävyys. Ja siis näytellä itse varmaankin, vaikka olisi, niin kuin ei tietäisi yhtään, mitä on mennessä tekemään. Jos näyttelee vaan, että on itse varma, niin se vie oikeastaan aika pitkälle. Se vie aika pitkälle, totta. Nyt on isot lavat, mihin mäkin menen nyt käveleen, niin kyllä saa sitä kävelyäkin harjoitella nyt. Pelottaako sinua ikinä, että itse jos mä tähän nyt niin kun vedän pannut suurin piirtein keskelle lavaa? Kyllä sitä on jännittänyt. Niin. Ja mä itse asiassa, mun on ollut tosi huonot kenkät. Aha. Monet kisat. Et sen takia se, nyt kun mä ostin sellaiset kalliit, yli 100 euron tämmöiset pageant-kengät, missä on tosi korkea se platformi, niin mä olisin, että aha. Tähän elämä niin muuttuu, tämä on helppoa muuttu, vai? Niin siinä saa, koska jos kengät on huonot ja sä pelkäät, että no niin, nyt lähtee alta, niin sittenhän se on nyt on koko otkon sinne lavalle. Niin kaikki tällaisia asioita, mitä ei tule oikeasti ajatelleksikaan. Joo, että tosi, ja nyt näissä on myöskin kiva, että just esimerkiksi Miss Planet on tosi, totta kai se on kauneuskisa, mutta siellä on myös tosi paljon just sitä, no siinä on planeetan suojeleminen on se ykkösjuttu, eli pitää tehdä hyväntekeväisyys, tämmönen projekti sinne. Ja mulla on muutamia juttuja. Oot sä hakenut ajatuksia sieltä mulla sun maatilalta? Olen hakenut, mulla on videoprojekti
tulossa semmonen, minkä mä oon jo käsikirjoittanut. Ja... Mm. No niin, otetaan tähän joku sitten. Heitäpä joku tämmönen loppukevennys tähän sitten vielä. No jos Aki laittaa jäniskevennyksen, niin eikö se riitä? No ei. Tähän on jäniskevennys. Ja sitten ehkä, no siis haluan sanoa, että pitäkää niinku saappaat savessa, mutta pää kihara pilvissä, niin sillä mennään eteenpäin. Sitä me tehdään. Kyllä.